No niin, Helljyden turbiini uuden vuoden tunnelmissa. Helljyden turbiinista paikalla Jurvin Stuntman. Ja Darwin Sports. Meidän on nyt riitettävä. Ja mehän riitämme. Kyllä. Ja meillä on hienoa, hyvin hienoa viiniä. Ja mikä soundi? Se soi ja siinä on voimaa. Ja mekin kohta soimme. 15 pros. Meidänkin soitossamme on volttia. Tiedänkö yhtä paljon kuin tässä, mutta... Vähän brutaalia nautintoa, mutta on kiire, että tehän haluatte musiikkia. Ja niin, niin haluaa meinkin kyllä. Sitähän tulee! Hyvä tiimi. Rintakehä auki ja vatsakehä auki. Hyvä, hyvä tuntuu. No, hyvä, hyvä. Hileinen ihmisyys, kohmeinen kyynisyys. Niitä me hitsaamme liekillä lempiydien. Sivellin sisältä laho, nahalla vuorattu paho. On käsi, joka kauneutta varjelee. Piirtää meidät sydämen raameihin. Käsi meidän, tulevaisuus teidän. Olemme silti yksi ja ne niissä. Tuleva vuosi. Puhu minulle, älä huudata. Olemme toistemme. Niin, siinä. Mainiota.